Hyvä. Hyvä. Lähdettiin vähän testailemaan. Komeeta saa. Niin on. Let's go, let's mennä. Sitten mennään. Mennään. Tänään käytiin vähän Riston kanssa pyyhkeilee Saukkola EK. On kurasta toimintaa. Tää Vanteekki menee ihan tukkoon. Kaikki täältä näin. Mutta oli se Risto kivaa. Oli se. Vähän liukasta, mutta suosittelen kyllä porukan tulee tänne että 85 € tunti, mutta tunnissa pystyy minuutin pätkää tahkoon niin kuin ihan tarpeeksi, vai mitä Risto? Niin on, ja me juodaankin enemmän. No, sekin on aivan tosi, mutta me juodaan silti. Täh?